Tervetuloa seuraamaan Pukuvuotoa cosplay-aiheesta paneelikeskustelua. Paneelissa cosplay-konkarit keskustelevat päivän polttavista uutisaiheista. Keskustelu johtaa äänestykseen, jossa panelistit ja yleisö päättävät, annetaanko aiheelle punainen vaiko vihreä valo. Esittelemme panelistit. Iiris Rönkön on voinut tavata ensi kertaa Turun Animeconissa vuonna 2003. Hän on edustanut muun muassa vuoden 2009 World Cosplay Summitissa sekä Jyväskylän McDonald'sin autokaistalla ilman autoa pilkun jälkeen. Uskomme, että Stiina Salminen olisi vieläkin coolimpi, jos Parapara ei olisi mennyt muodista vuonna 2009. Laittoman lyhyen panelistimme tunnistaa liiallisesta äänenkäytöstä, suorasta ulosannista sekä kehonkielestä, jota Sakirankin lantio kadehtii. Jaksamme edelleen ihmetellä, miten joka paikan höylänä tunnettu Lydia McCarthy on edelleen yksi Suomen tuntemattomimmista cosplay-konkareista. Panelistimme kantaa suurta kaunaa Conchitalle, sillä Lydian motto Building Bridges from Helsinki to London anastettiin töykeästi vuoden 2015 Euroviisuemännän sloganiksi. Yukikonin leivissä työskentelevä panelistimme on esiintynyt viimeisen kerran julkisesti Kesädesun lavalla, todistettavasti parhatta. Olet todennäköisesti nähnyt Urho Heinosen vuosikymmenen vaihteen FF-fightien punaisena sankarina. Taiston jälkeen Urho löi itse itsensä ritariksi, ottaen käyttöön arvonimen The Urho. Esittelemme teille paneelikeskustelun juontajan Jyri Westervikin. Jyrin aktiivinen cosplay-harrastus alkoi vuoden 2007 Tampere-kuplista ja päättyi saman vuoden Drakoniin äidin paheksunnan vuoksi. Ruveta saman tien hommiin eikä sen enempää venytellä tätä alkua. Alright. Eli mennään ensimmäiseen uutisaiheeseen. Cosplay-harrastajat eristäytyvät sosiaalisessa mediassa. Ei liene yllätys, että epäsosiaalinen animeharrastaja on myös epäsosiaalinen sosiaalisessa mediassa. Tai no, ei niinkään ehkä epäsosiaalinen, mutta ainakin semmoinen sisäänpäin kääntynyt. Nimittäin suomalainen Twitter on pilkottu palasiksi ja tuolla kuvissa te sen palasen sieltä näette. Siellä on keskenään isossa väriläntissä toimittajia, urheilijoita, taiteilijoita ja sitten siellä on se punainen piste siellä oikealla ylhäällä, missä on kaikki anime-kaverit. Ja me ollaan sitten niin sisäänpäin kääntyneitä, että me ei edes sit siellä keskustella kenenkään muun kanssa. Arvon panelistit, ollaanko me nyt menty jossain pieleen? Täytyykö meidän oikeasti eristäytyä myös sosiaalisessa mediassa? Ja jos tästä kopin ottaa ensin vaikka Lydia. No, me selkeästi käytetään liian outoja termejä. Proppi, käppi, niin siis se perukin alle. Skitti, hashtag vain cosplay-jutut. Meillä on liian outoja sanoja, mitkä on tosi monelle vaikea selittää edes, mitä ne tarkoittaa. Ja näyttäisi myös tuossa niinku kuvassa, että me oltaisiin niinku jatkamassa tuota erkaantumismatkaa. Ihan niin kuin meidän punainen läntti olisi vaan niinku jatkamassa sitä reittiään sinne tuntemattomaan. Ja ehkä me löydetään sieltä vielä hauskempia termejä, mitä me voidaan käyttää. Hashtag Kossi ei ole vielä valmiiksi. Hei hei loppusuomi! Niin ja siis cosplaytahan pikkuhiljaa on alettu käyttelemään valtamediassa. Nytkin päästään Ylelle näkymään. Meidän ensimmäiset kisat ihan mahtavaa ja ehkä noin muut värit ottaa meitä vähän kiinni tämän päivän jälkeen. Paha sanoa. Niin onko se, että eristäydytäänkö me vai eristetäänkö meitä, mitä sanoo Iiris? Niin. Kyllä tässä voi olla pointti, että me käytetään liian outoja sanoja ja sit niinku se on hankala ymmärtää. Ja kyllä mä ehkä kun mä pohdiskelin tätä asiaa, niin mietin hieman sitä omaakin Twitter-käyttäytymistä silleen, että mun käy vähän ja aika paljonkin sääliksi niitä tämmöisiä normoja, jotka sit seuraa mua syystä tai toisesta. Ne katsoo, että hei, joku on Jyväskylästä, vitsi mä seuraan sitä. Ja sitten ajattelee, että mä twiittaan jotain tosi syvällisiä Jyväskylä-juttuja. Mutta sitten oikeasti hänen esimerkiksi cosplay-twiittaukset on sitten jotain vähän tämmöisiä, ei ehkä ihan niin tavallaan tämmöistä päivänvaloa kestävääkään aina. Et mä oon ylipäätään sosiaalisessa mediassa vähän katsellut, että Twitter tuppaa ainakin olemaan se sellainen paikka, missä me avaudutaan. Et fanisivuilla kaikki on sellainen, niin kuin Facebookissa kaikki on sellainen, että ei vitsi, siis vähän mä odotan tätä konia, tulee olla ihan sikakiva. Mun puku on edistynyt niin hyvin. Ja sitten taas Twitterissä tulee purkautuu se oikea peto ja ne kaikki oikeat tunteet tulee. Ja mä kirjoitin itse asiassa muistiin itselleni tämmöisen normikossaajan Twitter-postauksen.
Ja sitten mä tajusin, että mä en ehkä voi sanoa sitä ääneen näin, kun me kuitenkin julkisella paikalla ollaan, niin mä korvasin sitten kaikki kirosanat kaupunkien nimillä. Voi vimpeli, kun tää Porin puku on Rovaniemeltä Vimpeli, Seinäjoki, Hattula. Voitte kuvitella, mitä nämä niinku ois. En mä nyt tiedä, onko se niin hirveän välttämättä huonokaan asia, että me ollaan sitten tollain pieni pläntti tuolla. En mä tiedä välttämättä, haluanko mä, että kaikki kaverit saa tietää, millaisia juttuja mä noista mun puvuista kerron. Niinpä. Miten sitten, jos me liitätte sinne Twitteriin enemmän jotain kuvia tai liitteitä tai muuta mediaa, niin olisiko muun kansan helpompi ymmärtää meitä? Mitä sanoo Urho? Muu kansa voisi ehkä ymmärtää sitä prosessista jotain, että kun aika monelle joutuu selittämään, että mitä cosplay oikein on. Et mä harrastan cosplayta, sit sä joudut aina avaamaan sen. Kuvaesimerkit totta kai, ne voi auttaa siinä. Ne voi aiheuttaa myös sekaannusta. Niin sä oot siis joku teatterilavasta. Ei, kun mä oon cosplayaaja. Sitten on niin larppaaja. Larppaajat ja jotkut tykkää itse asiassa käyttää nimeä larpparit. Ja siinäkin on hirveä sota välillä, mutta he saattaa suuttua siitä, että me sanotaan esimerkiksi, että mulla on miekka, että se on proppi. Niin sun propit, eli sun koko puku. Ja siinä kohtaa cosplayajat, larppaajat, kaikki minä aivan sekaisin. Niin nämä kuvaesimerkit ei välttämättä anna parasta kuvaa, koska niidenkin kanssa pitää koko ajan selittää. Että se ehkä saattaa johtaa tähän eristäytymiseen, että no en jaksa selittää, kun en ehdi. Kun nykyihminen ei oikein ehdi. Nykyihmiseltä odotetaan, että kaikkialle pitää ehtiä. Kaikkialle pitää olla, kaikesta pitää tykätä, kaikkea pitää suunnitella ja toteuttaa mahdollisimman pian. Tämmöisiä auttaa se, mitä mä käytin kerran, kun mun piti käydä ostamaan LVI-liikkeestä viemäriputkea. Jonkin verran, aika paljonkin, itse asiassa 2 eri paksuutta. Ja se oli vähän sellainen, mä tarviin sitä semmoista putkea, mitä laitetaan sinne viemäreihin, ja sitten siinä on semmoinen pinta, semmoinen röpelöinen pinta. Mä tarvitsen sitä. Ja paljonko sä tarvit? 60 senttiä. Joo, mitä sä teet? Taidetta. Meni tosi hyvin läpi. Mä sain 2 metriä sitä paksumpaa ja 5 metriä sitä ohuempaa ja ilmaiseksi. Ja ne on mulla vieläkin. Muistatko mainita sitten sponsorina heidät siinä? Toi taide on hyvä keino itse asiassa, koska just lavarekvisiitta, kun itse nimenomaan tekee näytelmiä paljon ja siellä tarvitaan sitten niin kuin kaikkea mitä omituisempia juttuja, koska niissä pitää olla tukirakennelmia, jotka ei näy ja kaikkia tämmöisiä, niin se on ehkä se turvallisempi termi sitten, koska ammatti- ja erikoissanasto on niin kuin kiintyneet just tämmöiset LVI-urakoitsijat ja muut, niin heidän luonaan sitten voi tavallaan rikkoa sitä jäätä kyllä noin keinoin, että on kyllä samaa mieltä tossa. Ja kaikki ymmärtää taidetta. Totta kai. Mun oma Twitter on semmoinen sekasorto, koska mua seuraa Kossa ja mua seuraa niin kuin tämmöiset YouTubesta ja pelaamisesta kiinnostuneet ihmiset. Mua seuraa myös hyvin hämärät ihmiset ulkomailta. Mä en ymmärrä, miten ne on löytänyt ja miksi ne on päättynyt seurata mua. Tyylin vaan sen takia, että mä oon asunut jossain kaupungissa X, joka ei edes ole Yhdysvalloissa, vaan jossain toisessa maassa. Ja sitten mä mietin tätä, että miksiköhän me eristäydytään. Ja mulla tuli tää legendaarinen vanha fraasi tää, että no onhan cosplay vähän nolojen nörttien hommaa. Ja sitten mulla tuli semmoinen, että tosiaan, että aika monella ihmisellä saattaa olla sellainen asenne cosplayalla itsellään, että niillä on semmoinen, että okei, että ei muuttu oikein ymmärrä tätä juttua ja joutuu aina selittämään, että on tää nyt vähän noloa, että niinku, että äitikin oli taas tässä yksi päivä sillä tavalla, että etkö se on jo vähän liian vanha tuohon hommaan ja tällainen, niin ehkä monet cosplayat kokee sen, että no ei meitä voi ottaa vakavasti, että lehdetkin aina kirjoittaa jotain aikuisten pukuleikeistä ja roolileikeistä, niin en mä ehkä uskalla lähteä sinne avoimelle merelle, että mä pysyn täällä mun omassa pienessä lammikossa, että tää on mihin tulokseen mä sit lopulta tulin, että siinä on jonkin näköinen tämmönen, niitä ei oteta vakavasti, niitä ei ymmärretä. Ja just se, että sitten nimenomaan mitä Irtokin sanoi siitä, että kun meet johonkin ja ostat jotain asiaa ja sitten kysytään, että no mitä sä täällä teet, niin sä oot sillä sun ensimmäinen ei ole semmoinen, että no mä teen tämmöistä pukua, kun mä harrastan tällaista cosplayta, kun sä tiedät, että mun pitää selittää tää koko juttu, mä en halua selittää tätä, vaan sä oot just sillä, että no mä teen taidetta. Pitäisikö meidän ostaa seuraajia, että päästäisiin lähemmäs niitä? Sitä pilveä tai sitä toista lammikkoa, aavaa merta. Pitäisikö meidän alkaa vaan kossaa suosiolla niitä kaikkia näitä tässä isossa lammikossa olevia. Ja sillä kerätä niitä huomioon, sitten ehkä ne vetää meidät sellainen, että hei, mikä tää juttu on.
Mutta toisaalta siinä on taas se ikävä puoli. Oli tosi kivaa. Slushissa olin tällä viikolla ja sitten kun laittaa sillä häsällä shus, niin mulla tulee yhtäkkiä semmoista 10 semmoista, olen yrittäjäseuraaja. Ja sitten niillä on jotain, niin kun ne seuraa monta tuhatta muuta, niin se on kiva, kun twiittaa cosplayista, ettei yhtäkkiä tuu sit semmoiset 10 automaattigeneraattoriseuraajaa, kun twiittaa aiheesta. Kaikki niinku botit tulee sieltä sellainen ding! Luokitteletteko te itsenne erilaisiksi eri sosiaalisissa medioissa? Mun on pakko sanoa, että mä oon kyllä aika samanlainen kaikkialla. Että mä saatan viittata eri aiheesta, että sillä lailla, että mä en jaksa koko ajan olla ottamassa jostain mun kossista kuvia ja laittaa niitä Instagramiin, koska sit se on sitä, että minkäs näistä filttereistä näyttäisi parhaalta tämän puvunkaan? Niin sit se saattaa olla sitä, että mä vaan twiittaan, että ei hitsi, mulla loppu kuumaliima. Tai sitten just tällä, että mä mut käytännössä mulla tulee lopulta ne melkein samat asiat. Se on vaan sitä, että Twitteriin mä enemmän itse laitan sitä prosessia just tasoa, että ei vitsi, ei löydy tätä oikein väristä kangasta. Ja Instagramiin sitten, että tästä on valmis. Että on sellainen, mutta käytännössä ne on sama asia. Mä luen ne käytännössä samassa asiaksi, ne on vaan prosessin eri päät. Niin. Mulla on ehkä just nimenomaan se, että mä oon erilainen kaikissa. Twitter on just ne kaikki mahdolliset aivopierut, mitkä tulee mieleen sellainen, ei vitsi, tää Antti Tuisku Hyökyalta on best biisi ever. Tällaiset. Ja sitten nämä kaikki tämmöiset, etsin satiinia, en löydä mistään. Ja sitten Facebookissa, kun siellä on kaikki serkut ja tädit ja kaikki tämmöiset, niin sitten mä oon vähän laiska kaikkia niitä filttereitä siellä käyttää. Niin sitten mä aina mietin, että no, haluanko mä selittää tätä seuraavan kerran, kun mun äiti soittaa ja kertoo, että niin, nyt se kysyy, että mitä sinä olit semmoista laittanut sinne, että mikä se asia oikein oli. Niin sitten sinne täytyy aina laittaa semmoisia, kaikki on tosi ihanaa ja tosi hyvin menee ja näin. Että kyllä siinä niin joku sellainen on, mutta se on se kohderyhmä. Kyllä mä noille vieraille ihmisille voin sanoa niin kuin, ehkä vähän rehellisemmin, että nyt tänään on tosi vimpelipäivä. Mun mielestä on ihan mielenkiintoinen ilmiö, että ihmiset haluaa personifioida itseään vähän eri tavalla eri medioissa, koska en mä tiedä, mä oon varmaan sitten vanha-aikainen, koska mä oon ollut, mulla taitaa olla, onkohan mulla edes Twitter-profiilia? Ei taida olla. Jos on, mä oon kirjoitanut sinne viimeksi sisään joskus 2000, en muista milloin. Että kun mä oon tätä vanhaa polvea, minulla on Irk-galleria ja Facebook. Seuraako kukaan täällä Urhoa Twitterissä? Tällähän se selviää. Most likely no. Kyllä. Kiitos panelistit. Siirrytään äänestykseen ja aloitetaan Iiriksestä. Mä annan kyllä vihreän valon, kun pidetään nyt jotain tämmöisenä niin kuin no bullshit-alueena, missä saa ihan sit reteesti sanoa, että on ihan pornainen, kun kaikki on Turusta tänään. Kyllä mä sanoisin, että tämä on hyvä uutinen. En nosta punaista kynää ylös. Mun mielestä se on hyvä, että me ollaan erilaisia, että meillä on se meidän erilainen nurkkaus siellä huoneessa. No siis mun mielestä on just semmoinen, että tästä mielellään kyllä lukisi tutkimuksia lisää. Että kyllä tämä vihreäksi mullekin menee. Selvä. Ollaanpas me harvinaisen yksimielisiä. Mitä sanoo Urho? No mun on akateemisesti ihan pakko sanoa, että mä näytän punaista valoa tälle, koska mä haluaisin todisteita tästä. Mä oon nimenomaan just niin objektiiviselta läntiltä tätä katon, että kyllä mun pitää nähdä, että millä perusteella tää lätäkkö on tehty. Minä näytän punaista. Vihreät äänet nostavat kätensä ylös nyt. Alright, ja sitten punaiset äänet. Tilanne on se, että vihreää ääntä antaneet saavat nyt sitten 1 pisteen jokainen. Antakaa itsellenne isot aplodit. No niin. Kaikilla muilla 1 piste ja Urho pitää perää. Seuraavaksi keskustelemme siitä, miten maailmanluokan näyttelijät piiloutuvat cosplay-hahmojen taakse saadakseen olla rauhassa. Nimittäin Yle Areenassa on tällä hetkellä nähtävissä Tom Feltonin Superfan-dokumentti, jossa käsitellään fantasiamaailman tähtien cosplay-harrastusta. Jos joku ei tiedä, kuka Felton on, niin se on Draco Malfoyta esittänyt noissa Harry Pottereissa. Dokumentissa seurataan naamioituneen Feltonin matkaa läpi Comic-Conin. Felton naamioituu cosplayhin pysyäkseen turvassa faneiltaan. Ja nyt kysytäänkin panelisteilta, että onko tämä cosplayn väärinkäyttöä, onko cosplayn todellinen tarkoitus olla jotain muuta kuin itse on?
Joo. No siis mä nyt ihan heti ensimmäisenä myönnän, että jos mä olisin julkis ja mä menisin johonkin tapahtumaan, niin mä tiedän, että sit se on sitä, että mut pysäytetään 5 minuutin välein sillä, että oh my god, voiko mä saada nimmariin, voiko mä saada kuvan? Ja sit mulla on semmoinen lauma siinä, niin mä tekisin aivan täysin saman. Mä oikeasti laittaisin semmoisen kossin päälle, että voisin liikkua vähän rauhallisemmin siellä ja nauttia ja oikeasti päästä näkemään, että millaista se on. Että mä niin myönnän nyt heti suoraan, että mä tekisin ihan saman. Ja mä en koe tätä sillain niin kuin itse väärinkäytöksi, koska mulle cosplay on just niin kuin hauskanpitoa ja niin kuin irrottautumista niin kuin omasta elämästä ja arjesta. Ja niin kuin, se on jonkin tason fanittamista, että kai sä niin kuin samalla sit, kun sä pukeudut johonkin hahmoon, sä käytännössä fanitat sitä hahmoa, ja sitten on sitä, että ne niinku ihmiset, jotka näkee sut, niin nekin on myös sellainen, niinku ne fanittaa nimenomaan sitä hahmoa. Eli tässä tapauksessa esim. Niinku Felton teki sen, että se käänsi sen fanituksen hänestä itsestänsä siihen hahmoon, joka on mun mielestä tosi niinku nerokasta. Ja sitten mä rupesin kanssa miettimään sitä, että, niin, että jos tämmöinen naamioituminen, niinku NS-naamioituminen, saa niinku innostumaan cosplaysta, niin onko se väärin siinä tapauksessa? Kyllä. Et varsinkin. Dokumentissa oli siis hauskaa se, että siellä Comic-Conissa, kun tämä Felton oli pukeutunut jokeriksi, niin se sai sitä ihan samaa huomiota kuin se saa itse, kun se kävelee kadulla. Ja se ahdisti sitä ihan hirvittävästi. Se ei päässyt siitä niin kun, ahdistuksen tunteesta kuitenkaan eroon, vaikka sillä oli se puku, koska jengi tykkäsi siitä puusta, mutta Feltonilla oli tietysti koko ajan se pelko, että joku tunnistaa Feltonin sieltä alta. Mulle tuli tästä aina niin kuin ensimmäisenä, kun mä luin tämän aiheen, kun sä lähetit sen meille, niin että toi Hugh Jackman taisi tehdä ihan samaa. Se teki joskus silleen, että se pukeutui Wolverineksi. Joo. Sitten se lähti Comic-Coniin. Ja sitten se ajatteli, että ei vitsi, katsotaan mitä käy. Niin siellä oli vanhat kunnon Marvel-kovisnörtit kattonut sellainen. Ihan jees. Liian pitkä. Tää on liian pitkä. Mikä on siis totta, koska siis oikeasti Wolverinehan Wolverine olisi mun mittainen. Niin Wolverinehan on siis joku alle 160 senttinen muistaakseni sarjakuvissa. Semmoinen meidän mittainen, ja Hugh Jackman on se mitä 180 jotain, et sillä Se oli sinänsä hauska tavallaan, että niinku, se voisi vaikka Tom Felton vetää sitä Draco Malfoy-kossin päälle. Katsotaan mitä kävisi. Toisaalta musta tuntuu, että se voi olla ehkä vähän semmoinen, että en välttämättä uskaltaisi, jos olisin. Andrew Garfieldhan silloin, kun siitä tuli Amazing Spider-Man, niin sehän meni kans koniin sellainen Spider-Man-syytis. Ja lopuksi vaan paljasti itsensä sieltä. Kaikki oli, oh my god! Mutta sehän on huomattavasti paljon helpompaa, kun siinä ei oikeasti voi tunnistaa, ellei tosi tarkasti katso sen spandexin läpi. Laserkatse. Joo, tässä dokumentissa oli myös sitten tämmöiset siskokset, jotka sit opetti tätä Feltonia cosplayaamaan, ja he puhu siitä, että cosplay nostattaa itsetuntoa, että sen takia he cosplayaa. Mitäs Lydia, koetko sä cosplayin antavan sulle jotain itsetunnollista? Onhan se siistiä, kun pääsee jotenkin, se prosessi, kun sä puet sen puvun päälle, sä pääset sen hahmon omaan ryhtiin, niin kyllähän sä pääset vähän niin semmoiseen erilaiseen mentaliteettiin. Et ehkä välttämättä, kun sä oot konissa, niin sä et välttämättä ole siinä hahmossa koko ajan, jotkut saattaa olla, tai ehkä vaan kuvissa näkyy sulta enemmän se hahmo, tai jos sä esiinnyt lavalla kisassa, niin sulta näkyy enemmän se hahmo. Mutta se on pian semmoista Eskapismi. Joo, mulla on kirjoitettuna se täällä, mutta en mä osaa sanoa sitä. Joo. Mutta siis irrottaudutaan siitä arjen no eli se cosplay on kokonaan arkea, mutta irrottaudutaan arjesta, että olisi koulua, töitä, mitä vaan, että pääsee innostumaan siitä hahmosta. Ja oli kans hieno nähdä, että tässä dokkarissa oli toi Daniel Radcliffein Spider-Man-kossi, ja kyllä täytyy sanoa, että mun mielestä se oli parempi kuin se Tom Feltonin kossi. Et sillä tuntui vähän meikit olevan sulavan naamasta. En mä tiedä, onko sillä kuuma niin siellä vai mitään, mutta olihan se mielenkiintoista, kun ne tytöt puki hänet siihen asuun. Et en mä sitten tiedä, että meikkasko hänet kanssa vai he meikkasko hän itteensä. Mutta ja tytöillähän oli siinä pieni fanikohtaus. Tytöthän tyli meikkas sen, se kävi itse laittamassa vaatteet kyllä päälle vissiin, mutta niinku, että tytöt meikkasi se. Se siis pukukin oli vähän ala-arvoinen, että kun se siitä vielä sanoi, että tuotantotiimi hankki tämän puvun, niin se näytti oikeasti vähän eBayltä. Kauheita arvioita, meikit oli ihan huonosti, puku oli eBaystä siis. Tää on nyt sellainen, että ei se väärin ole, että joku näyttelijä naamioituu, mutta se on väärin, että se tekee se huonosti. Mutta sekin just mietin, että kuinka hyvin hän tunsi jokerihahmon sekin, kun oli. Tuntui, että se vähän tuli yllätyksenä, että aivan pukeudun jokeriksi tänään. Et kun taas ehkä Daniel niinku tunsi paremmin Spider-Manin ja ehkä oli sit helpompi olla sit siinä
roolissa oli sitten kuvissa vaan, vai en mä tiedä, että oliko se Spider-Manin koko tapahtuman aikana vai miten. Mitä sä, Urho, luulet, saako Daniel tai Tom Felton itsevarmuutta siitä, että he laittaa sen puun päälle? Kyllä mä sanoisin, että saa, koska näyttelijänä kuitenkin pitää mahdollisimman monia erilaisia alueita kokeilla. Jos joku uusi alue on tiedossa, niin se ainakin niin mua henkilökohtaisesti uusi alue pelottaa. Mutta ennen kuin sen kokee, niin sitten siitä totta kai saa sitä itsetuntoa. Ja sen jälkeen on paljon itsevarmempi ja haluaa tehdä sen uudestaan ja uudestaan ja uudestaan. Ja katsotaan kohta, niin sitten seuraavassa Batman-leffassa Felton onkin Jokeri. No niin. Mutta kyllä mun täytyy sanoa ihan tälleen, että kyllä nyt niin kuin kaikki säälikää hei vähän näitä ihmisparkoja, kun heillä on niin rankkaa, että he ei voi mennä mihinkään ilman, että pitää tälleen naamioitua. Et kyllä se niin kuin valkoisen rikkaan miehen taakka on ihan hirvittävä. Et kuvitelkaa nyt, kun siellä nukkumaan menevät sinne setelitukoista tehdyille sängyille ja ne itkevät, kun ei voi sivassakaan käydä. On se vaikeaa. Mutta tämä on mielenkiintoinen efekti, että cosplay-maailmassa on tavallaan toisinpäin. Että jos hahmon tekee tosi tunnetuksi, niin yleisö nimenomaanhan, ihan niin kuin siinä dokumentissa, että ne yleisö oli silleen, että ei vitsi, siisti Jokeri menee tuolla, eikä ollut silleen, että hei siisti Tom Felton Jokeri menee tuolla. Ja se on vähän just semmoinen, että mä mietin itsekin, että silloin kun vaikka Dante oli kuuluisa, niin mä en tiedä edes kuinka moni tässä salissa tietää, että mä olin Dante, koska ne katsoi sitä Dantea, se Dante oli paljon kiinnostavampi. Ja se on sitten tavallaan sitä eskapismia, että siltä pääsee karkuun, kun vaihtaa siviiliin Konissa. Mä oon törmännyt joskus männävuonna, tuli itse asiassa itse Janne Hemminki Rusanen vastaan, se taisi olla Nekokonissa tai jossain muussa, se oli joskus 2008, ette ollut syntynyt silloin edes. Mutta joka tapauksessa hän tuli siellä portailla vastaan siviilissä, hän oli siellä, mä olisin, no miten menee, hän sanoi, että joo mä oon niin helpottunut tästä, että tänään saa ihan rauhassa nauttia itse Konista, että kun siviilissä menee, niin ei tunnisteta. Tänä päivänä hänelle ei onnistu se, että sitten hän joutuisi pakenemaan taas jonkun tuntemattoman hahmon taakse. Kyllä, Suomen tunnetuin taksikuski. Kyllä. Musta on myös mielenkiintoista, kun ehkä, miten nyt sanoisin, tavallisella tallailla, peruskonikävijällä, niin hommahan on niinku toistenpäin kuin näillä julkiksilla. Nimenomaan se cosplay-harrastus saattaa olla semmoinen suuri salaisuus elämässä, kun siitä on niin vaikea puhua, että se on se joku outo taidejuttu, jos käytetään niitä jotain proppeja ja sitten se jotain maalaa itteensä ja laittaa jotain peruukkia päähän, niin saattaa jotkut, ei kaikki tietenkään, mutta saattaa olla vähän hankala kertoa asiasta, kun taas näillä on sitten Tomilla oli tässä status, suuri salaisuus siellä cosplayn alla. Niin ja sitten sillä on itse asiassa tavallaan, joillakin julkiksilla ei ole rohkeutta tehdä tämmöisiä tempauksia, että joillain ihmisillä just se, että uskallanko mä nyt mennä Koniin kossissa. Mutta sitten on taas niitä, jotka vetää sen semmoisena pienenä rohkeuden näytteenä. Mä ainakin nostin hattua Pekka Poudalle, kun se tulee maikkarilla silleen niin pukeutuneen Game of Thronesin, ja se Starkin hahmo tulee vaan silleen, winter is coming. Et mun mielestä se taas niinku osoittaa rohkeutta, että se uskaltaa tehdä sen niinku toimitustalon sisällä, että se niinku uhmaa vähän heidän konventioitaan. Saadaanko me seuraavaksi, kun meillä on nyt ollut jo Pekka Pouta Moshaa Pitissä, joka päivä, sama kuva, tämä Facebook-sivu. Mä haluaisin seuraavaksi semmoisen, että Pekka Pouta Kossissa Konissa. Et kutsutaan joku, hei, nyt uusia koneja on, niin kunniavieras idea. Joo. Ja munhan siis märkä uni on toi Nikkelingel cosplay. Se tukka vaan puuttuu. Joo. Äänestetäänkö? Aloitetaanko Urhosta? Joo. Mä näytän tälle vihreätä valoa, koska tää on oikeasti, tässä tehtiin tutkimusta. Ja sitä Felton ei tehnyt pelkästään itselleen. Teki myös itselleen, että osaa suhtautua asioihin paremmin. Mutta näin akateemiselta pohjalta, mulla ei ole rillejä mitä kohentaa, mutta akateemisesta pohjalta siinä on oikeasti semmoinen, että siitä pystyy joku tekemään vaikka väitöskirjan, että minkälaista on tämä niin cosplayn tuoma verho. Minä näytän ehdottomasti vihreätä valoa tälleen. All right. Stiina. Joo, siis mä oon kanssa vähän samaa mieltä, että tämä on just tämmöinen aihe, että tästä niinku mielellään jopa just niinku katsoisi ja lukisi lisää just sillai enemmän mielipiteitä ja kaikkia niinku tällaisia tutkintoja just, että, niinku, että kuinka se vaikuttaa cosplayhin ja tällainen. Että kyllä mä niinku kanssa menen vihreällä. Sä menet vihreällä, loistavaa. Ja Lyydia. Kyllä mäkin menen tuolle vihreälle puolelle. Että tosiaan mun mielestä oli hienoa, että hän niinku yritti vähän niinku ehkä sitä siltaa saada lyhyemmäksi niinku faneen ja sit näiden julkihahmojen edessä, kun hän yritti ehkä ymmärtää niinku sitä hänen
omaa superfania siinä samalla, kun hän käsitteli näitä eri aiheita tässä dokumentissa, että tämmöinen silta lyhennetään. Kyllä, kyllä. Iiris. Kai mä annan vihreätä valoa, kun pitää jonkun ajatella niitä valkoisia rikkaita miehiä. Mä oon niin kiltti. Anna hei nyt niidenkin pitää joskus kivaa. Niin, valkoinen mies ei tässä maailmassa kyllä pärjää. Niin on niin vaikeet, kun niinku naisetkin nykyään haluaa oikeuksia itsellensä. All right. Yleisö, olkaa hyvä, vihreät äänet. Jaha, täytyykö punaisia edes äänestää? Punaiset, olkaa hyvä. Me olemme täysin yksimielisiä, tai jos joku eri mieltä, niin vaikenee hiljaisuudessaan. En mä kehtaa enää tässä. Kaikille panelisteille 1 piste ja aplodit, olkaa hyvä. Sitten mennään tähän mun lempilapseeni, eli cosplay-julkisuuteen. Joo. Cosplay-julkisuus kiehtoo nykyään yhä useampia. Facebookiin luodaan päivittäin cosplay-aiheisia fanisivuja, ja moni niistä on suomalaisia. Nämä sivut ovat tapa pitää kiinni puolitutuista konikavereista ja seurata heidän tekemisiään, mutta monet janoaa sitä huomiota kuitenkin siellä harrastuksensa tiellä. Mitäs Urho oman elämänsä cosplay-julkis suhtautuu tähän, että niitä cosplay-julkiksia tulee lisää koko aika? Uhka vai mahdollisuus? No, uhka vai mahdollisuus? Se on vähän, mä sanoisin taas, että se on vaan tilanne, koska maailmanmenoahan ei voi sinänsä muuttaa, ja cosplay-julkiksen statuksen hankkiminen on jopa niin helppoa nykypäivänä, riippuu sitten tietysti, että minkälaiset mittasuhteet, onko sulla 16 tykkää vai 16 000 tykkääjää, mutta jos sulla on tykkääjiä, niin sä oot ainakin joidenkin mielessä julkis. Ja sitten silloin kun minä olin nuori, silloin julkiksiin ei pystynyt pitämään yhteyttä samalla tavalla kuin nykypäivänä. Että nykypäivänä, jos julkis ehtii tai on tarpeeksi viitseliäs, niin hän vastaa kenties hänelle suunnattuihin kommentteihin, joita saattaa tulla taas tuhansia päivittäin, mutta jos sieltä nousee jotain esille, niin hän saattaa vastata siihen, kun taas kauan sitten 90-luvulla julkiksiin, jos heidän postiosoitteensa jostain sai selville, ellei sitä suojeltu jotenkin, niin koitapa lähettää fanikirja tai kommentti, että hei, sun esiintyminen oli loistavaa siinä ja siinä. Se on nykypäivänä helpompaa. Teknologia on tehnyt siitä helpompaa. Se on mun mielestä se ilmiö, mikä tässä on takana. Urho, kuinka paljon sait fanipostia IRC-galleria kommenteissa sun squallista aikoinaan? I've lost count. Se oli jotain semmoista... Otahan. Mä yritän kelata siis kommentteja ulkoa, ja sitten jotkut poisti niitä. Oli niitä ainakin 36 kommenttia. Joo, siis minusta toi on hauska mittari toi tykkääjien määrä, että toki niin kun useampi ihminen tietää sut ja silleen, niin periaatteessa on julkis. Mutta siis meillähän kävi mun Arttuni kanssa. Meille kävi kesällä sillä tavalla, että Arttu lähti Närkoniin mun niin kun tukihenkilökseni NCC-hommiin. Ja sitten siellä kävi sillä tavalla, että sitten tultiin yhtäkkiä vaan sanoa, että hei, onko täällä kellään kuuma liima ja semmoista, että meillä on tuolla yksi kossaaja, joka on ihan paniikissa. Ja sitten Arttu oli sellainen, että no mulla on tässä niinku repullinen kaikkia liimoja ja muita asioita, että mä voin tulla auttaa. Ja tämä kyseinen kossaaja olikin sitten Närkonin kunniavieras Alodia, joka on siis maailman tunnetuin kossaaja. Tutkitusti hänellä on eniten tykkäyksiä. Ja sitten Alodia otti kuvan tästä ja laittoi jako sitten omalla sivullaan ja laittoi sinne linkin meidän cosplay-sivulle, mikä on perustettu sen takia, että hei, kaikilla muillakin on cosplay-sivu, niin voidaan me perustaa, että tällainen jo ollaan coolei. Niin sitten kun se oli linkattu sinne, niin mä rupesin ihmettelemään, että miksi Facebookissa mun kännykäs koko ajan ilmoituksia. Ja sitten siellä on semmoinen ilmoitus, että joo, tämä teidän cosplay-sivu on saanut tässä vuorokaudessa 1000 tykkäystä. Meillä on nyt sitten 1000 aasialaista tykkääjää, jotka on tosi innoissaan varmaan tällaisesta savolaisesta perunasta, joka on sellainen... Siis me käytiin Hankasalmen kirjastolla tuossa kossaamassa yksi päivä. Et toki Arttu voi olla sellainen, että ne on aivan niin kuin liekeis Artusta, kun se on sellainen kreikkalainen Adonis, mutta siis... Niin tämä oli vähän tämmöinen kyseenalainen, että ollaanko me nyt sitten jotain julkiksi, ollaanko me tietämättömiä julkiksi Aasiassa? Mittaako se tykkäysten määrä teidän taitoanne tai jotenkin sitä, että no ei varma. cosplayia te ootte? Okay. Meidät hyvin tuotesijoiteltiin sinne Alodian sivuille ja useampaan otteeseen ja
Sitten niitä tykkäyksiä vaan tulee, mä katson, että ai 25 tykkäystä. No onko mä viimeksi postannut mitään? Kyllä, Elokuussa, joo, no niin. Varmasti hyvin suuri osa teistä tietää Narudossu. Joo. Hiljastoon. Tiedetään. Hän brändää itsensä Facebookissa sillä, että hän kossaa rumia ja vastenmielisiä hahmoja. Lähtisittekö te profiloimaan omaa cosplay-harrastustanne jotenkin niin kuin tiettyyn alakulttuuriin vielä? En mä oon näin pitkään miettinyt omaa profiloitusta. Mä tiedän, onko teillä kaikilla Facebook-sivut? Mulla ei ole Facebook cosplay-sivua. Ehkä teillä on suurempi addiktio saada enemmän peukkuja kuin mulla. Mutta mä en ole ainakaan itse miettinyt tämmöistä. Mä oon miettinyt vaan, että kossaan niitä, mistä mä tykkään. Ehkä ne on enemmän pelihahmoja tai ehkä ne on enemmän jostain sarjoista. Mutta mun mielestä se on kyllä hienoa, että tunnustaa oman kossityylinsä. Joo, Naru puhuu siitä, että miten niin kuin paljon helpompaa on olla ruma, koska silloin ihmiset lähestyy helpommin ja tulee nauramaan päin naamaa, mutta tietysti meillä on kaikilla omat fiksaatiomme ja näin edelleen. Sitten kun on tietoisesti ruma ja niin sellainen, että mä oon ruma, niin sitten ei haittaa, vaikka joku sanoo, että vitsi sä oot ruma. Sillä no niin, mä tiedän, se onnistuin siinä. No mennäänkö rumasta sitten sinne toiseen ääripäähän, siihen kauneuteen? Kuinka alasti täytyy olla, että Ihana, voi kun olla sä osoitit suosittu? mua just vähän no siis, mä voin tähän itse sanoa suoraan, että mä olen parille kaverille sillain semilähäpällä heittänyt, että tavallaan mä haluaisin joskus kokeilla olla Suomen Jessica Nigri. Mua on niin paljon häiritsee nää niinku kaikki nää, no Nigri ja Jajahan nyt kossaa vaan sen takia, että ne saa huomioon, ja sen takia ne ottaa ne rintavakonsa esiin. Niin sit mä oon aina ollut vähän sillä että niin no, että mä ite perustin kossisivun sillä että mä olin tyyli jossain Facebookissa, niin sillä että pitäisikö mun tehdä kossisivu? Ja yksi kaveri oli sillä että joo. Et mä olin sillä okei, lolo, miksei? Ja sitten mä tein kossisivu ja siellä tulikin vähän tykkäyksiä. Mä olin sillä wow, okei, enemmän kuin yksi tykkäs. Että sillä että kun mä ite haluan niinku jakaa ja näyttää, että mitä mä teen ja kuulla niinku muilta ja muista. Ja sitten just se, että niinku, okei, että mä en itke, jos sieltä tulee niitä tykkäyksiä, jos nyt joku on sellainen tunnistaa, mutta jos se, että sit joskus mulla tulee kuitenkin semmoinen, että niin, että pitäisikö tehdä sillä, että oikeasti niinku vaan vetää semmoista kunnon nigerit ja katsoo, mitä siitä seuraa, että tuleeko siitä oikeasti semmoinen niinku ihan erilainen niinku julkisuus. Kyllä. Tänään tässä samassa talossa on myös Suomen vähäpukeisin uskonnonopettaja, hyvin todennäköisesti. Mitä mieltä Urho on siitä, että kuinka paljon tämmöinen paljas pinta ja kauneus pystyy peittoamaan sitä niin kuin itsessään sitä pukua? Mikä on kauneuden suhde sit siihen sun kädentaitoihin? No se vähän riippuu, miltä kantilta sitä katsoo. Jos on tuomari, niin mun mielestä hahmouskollisuus on, mä olen tässäkin vaan objektiivisella linjalla. Sori, mä oon nyt tämmönen, että en esitä niin mielipidettä, koska mä ajattelen, että tuomarointi pitää olla objektiivista ja sen pitää olla semmoista, ei välttämättä niin omiin mieltymyksiin, vaan siihen tarkkuuteen. Jos sillä hahmolla on niin paljon paljasta pintaa ja sitten jos sillä kossaajalla on, niin kun jos siinä on yhtä suuri kuin merkki sillä paljaan pinnan prosentuaalisella määrällä, niin kyllä mä silloin näytän, että joo, hän on onnistunut tossa, hän on uskollinen siinä, ja sitten katson seuraavaa asiaa. Mun mielestä se on vain yksi elementti. Seuraava kysymys menee oikeastaan varmaan Irtsalle ja Urholle, koska he kaikkeista pisimpään tällä hiekkalaatikolla ovat leikkineet. Mitä kuuluu sammuneille cosplay-tähdille? Kysyykö se niinku multa vai mitä sulle kuuluu? Vihjaatko sä jotain? En suinkaan, en. Sammuneet cosplay-tähdet toivon mukaan elävät nyt parempaa elämää. Toivottavasti. Itse asiassa olisi tosi kiva, jos ihmiset pystyisivät käymään taas harrastuksessa ja sitten lähtemään pois niin kuin kehittyneinä ja parempina ihmisinä ja kaikkea muuta. Silleen onnellisesti, eikä silleen, että juu, no niin, no nyt en enää jaksa, koska tämä on niin kauheeta. Et voi olla myös ihan hyvä idea joskus lopettaa. Varmasti en ole ainoa tässä huoneessa, joka on joskus kokenut vähän kiusaantuneensa siitä, että harrastaa cosplayta tai on saanut sellaisen kuvan siitä, että se on vähän noloa ajoittain. Ja
Voiko se olla sellainen syy, mikä sit ajaa siihen lopettamiseen? Kasvetaanko niinku cosplaysta yli? Kyllä mä veikkaan, että siinä on aika paljon sitä uloskasvamista. Voin kyllä sanoa, että noloja hetkiä on erityisesti silloin, kun sun graduohjaaja kysyy, että mistä sä oot tekemässä tätä gradua? Tämmöisestä mun harrastuksesta, Niisa. Ja siinä sitten te käytte semmoisia 2 tunnin keskusteluita siitä, että mitenkäs sitä cosplayta nyt tutkitaan. Ja sitten oot sellainen, joo, no niin, opintopisteitä, kiitos. Kerron tähän väliin, että mullahan on siis sellainen tausta, että mun oma äiti ei päästänyt mua cosplay-tapahtumiin, koska äiti oli sitä mieltä, että cosplay on pahasta, ja sitten kun tuli täysi-ikäisyys, niin sitten mä sain ihan itse päättää. Sun äiti on tosi ihana. Äiti ei ole päästänyt cosplay-tapahtumiin eikä nuorten iltoihin, ja tässä on lopputulos. Niin, moi Jyrin äiti. Mä olin ollut Konissa, mulla ei ollut mitenkään erikoisen hyvä puku. Ja mä kävelin siis julkisilla, menin siinä puvussa ja sitten pääsin Paasitornille, tai siis Hakaniemeen. Niin sit sieltä tulee niinku joku kauhea tyyppi, vaan mulla sellainen, että mitkä nää onks nää jotkut polttarit? Hei, kerro mulle! Ja sit rupeaa kysyä multa kaikkea ja on sellainen, se about oli näin, että onks sulla polttarit, että onneksi olkoon! Ja siis mä onniteltiin senä päivänä mitä ehkä 5 kertaa. En mä kyllä niinku nolostunut siitä, vaan mulla tuli semmonen niinku, että no minäpäs näytän ja teen lisää pukkuja ja sitten saa vielä lisää hassuja, että onko sulla polttarit kommentteja. Mikä puku sulla oli päällä? Mulla tuli niinku päinvastainen. Stiina, mikä puku sulla oli päällä? Mulla oli Cyborg 009ista yksi hahmo. Eikö mä toivon, että se olisi ollut joku tosi kiva niin kuin Naruto? Ei, se oli siis... Naruto-polttari. Naruto. Ei, siis mulla oli tosiaan siitä Kyborgi-animesta, joka on siis oikeasti tyyliin hyvin vanha kasarilla, kun se on tehty. Niin. Se on kyllä mielenkiintoista täysin aiheesta poiketen, miten nyt on enää pelkkiä titaaneja joka toinen. Ja sit niinku ennen joka toinen oli Naruto ja sit se ketä jäi jäljelle, niin oli Sasuke. Tai siinä oli Ichigoja. Niin, meidän täytyy mennä nyt eteenpäin ja äänestää. Tämä on asia, mistä mun mielestä pitäisi keskustella lisää ja tehdä semmoista niin kuin... Tämä on kuitenkin hyvin tärkeä asia siinä mielessä, että tällä tuodaan esille sitä, että meitä harrastajia on paljon ja me tehdään asioita. Niin mä sanoisin kanssa, että mä sanon nyt taas vihreä, kauhean positiivinen tänään. Mä sanon taas tosi vihreä. tommonen niinku... Mä oon tosi vähän liian, onko mä liian positiivinen? Äärimmäisen hieno. Urho. Mun mielestä tämä on varsinkin näin käydyn keskustelun jälkeen, kyllä se on enemmän mahdollisuus kuin uhka. Elikkä, koska se on niin helppoa ja paljon maksuttomampaa kuin aikaisemmin tulla julkiseksi, niin sitten jokaisessa vaikka yleisössäkin saattaa piillä sisällä se, josta voi tulla Suomen kansikuva henkilöhahmo. Ehkä joku teistäkin poistattaa kylkiluunsa. Niin, ja Slashin kautta voi vaikka päätyä yrittäjäksikin. Cosplay-yrittäjä, siihen on Lydialle muuten. Alright, eli vihreä valo. Vihreä valo, kyllä. Lydia, ole hyvä. No, mä oon taas ehkä sitä mieltä, että mitä julkisempia erilaisia cosplay-ihmisiä tai tekijöitä on, niin sitä helpompi asiasta on puhua. Ja se on kiva, kun voi puhua asiasta ilman, että täytyy kertoa semmoinen romaani asiasta. Niin vihreätä. Ja vihreätä. Kovin ootte yksimielisiä. Iiris, ootko sä vastarannan kiiski? Oon. Hyvä. Mä vähän egaan nyt. Mä otan nyt tän, mä oon vanhempi kuin sä. Mä oon nyt se vanha kääpä ihan oikeesti. Ja mä oon kirjoittanut tänne itselleni muistiinpanoihin semmosen, mä nyt sensuroin tän nimen, se olkoon nyt vaikka Humppa Jani. No niin. Voi ehkä päätellä, että mä en halua tämän tyyppisiä julkkiksi ja siihen se aina niin kuin menee, niin mä en niin kuin, ei olla julkkiksi, kun ollaan kavereita. No niin, oikein hieno asia. Vihreät valot, olkaa hyvä. Pieni uusi päivä mainos. Ja sitten punaiset. Ja otetaan vielä kerran vihreät. Kyllä niitä nyt vaan on pieni enemmistö, eli vihreät panelistit saavat pisteen. Lydia, it's between you and me. No niin, ja... Ai sä oot laskenut? Mä oon laskenut täällä. Eikö teistä nyt ton enempää lähde uploadeja, hei? Yrittäkää edes. Yes. Sitten tähän, mikä teitäkin todennäköisesti kohuttelee kaikkeista eniten. Illan keskipäivän viimeinen uutisaihe. CGL. Suomalainen cosplay-kulttuuri nimittäin kuumottaa ja suututtaa internetissä. Ja CGL:n yliopiston tutkimuksen mukaan väitetään, että tuomareiden kaverit voittavat aina kaikki kilpailut.
Suomessa ei ole riittävästi cosplay-peipejä, että miespuoleiset kossaajat saa aina naista. Onko näin, Urho? No, arvostaen tällä tavalla CGL:n arvostetun akatemian mielipidettä. Minun mielestä tässä on tehty liian vähän kenttätutkimusta kuitenkin Suomen kannalta, että no kun minä olen seurustellut siitä asti, tai siis, joo, mä oon aina seurustellut silloin, kun mä oon kossannut, niin en mä oikein tiedä. Niin, että sä et ole saanut tätä empiiristä kokemusta sitten. Jouduinkohan mä nukkumaan sohvalla kossaamisen takia vai? Ehkä. Kyllä. Tuleeko susta sitten semmonen 40-50 nuoruuden ylielänyt mies, joka laittaa minihameen päälle ja menee koniin? Jos se hahmo on semmoinen, että mä pidän siitä, joo. Ei mun mielestä ikäistä kossaamista siinä mielessä 40-vuotiaanakin täällä panelistina silleen, minä muistan vielä vanhempana ja nuorempana. No joo. Ei niitä babyjä liian vähän mun mielestä ole. Että jos niillä mittarit on näyttänyt, että Suomessa niitä olisi liian vähän, niin sitten ne on kattonut vaan väärään suuntaan. Ja teille kaikille tosiaankin, ketkä ette tiedä mikä CGL on, niin se on Forzanin totuuden ydin. Eli cosplay ja General Lolita lanka, missä sitten suomalaiset henkilöt avautuvat englanniksi keskenänsä. Ja mä haluaisin nyt esittää vaikka Irtsalle seuraavan kysymyksen, että missä me nyt sit ollaan menty pieleen, että täytyykö meidän laittaa niinku tytöt veittenterän alle, että saadaan niinku semmoinen korealainen fiilis, että tissit tiskiin ja sit, vai että onko se sitten silleen, niinku, että niiden ylilautojen poikien niin täytyy ostaa koko isompi fedora, kun se vanne puristaa niin paljon pää ympäri? Mä sanoisin, että tämä jälkimmäinen voisi olla parempi, kun fedorat on aika paljon halvempia. Mut jos jollakulla on unelmissa sit Roy Mustangin Tiny Miniskirt Army. Niin. Ja se lakastuu. Mutta siis tämä on oikeasti huolestuttava ongelma. Mulla on mä mietin ratkaisua, että miten me voitaisiin ratkaista tämä ongelma. Et jos meitä on, että koneja on joka kuukausi, kohta joka viikko, niin mitä jos alkaisi kiskoa näitä suurnimiä ulkomailta paikalle? Jaja Haan ja Jessica Nigri, ja kummatkaan varmaan Suomessa käynyt, en ainakaan kuullut, salaisesti käynyt. Ainakaan niin Frostbitein ei uskalla sit jos kaikki nämä tulla. tuomarit on toistensa kavereita tai kossaajien kavereita, niin eihän ne tunne ketään suomalaisia vielä. Niin sit me saataisiin tämmönen cosplay baby, joka on kans tuomari, joka ei ole kaikkien kaveri. Pitäisikö meidän mennä enemmän siihen suuntaan, että meillä olisi sellaiset booth babyt? Sellaiset, että meillä olisi aina kojuja missään joku vähäpukeinen tyttö esittelemässä. Mut kuka sinne menis? Sellainen kun katsoo niinku peruskonikävijöitä, niin... Niin yhdistyspöydät kierretään sieltä 4 metrin päästä silleen, joo. Niin, myyntipöydälläkin käydään sellainen... Tai sitten silleen, että kaikki nämä, kiitos. Siis mutta sillä, että kuka sinne menisi sit sille booth babylle, kun sillä on nyt jotain, en mä tiedä, jos joku cosplay julkis, niin sillä on jotain kortteja ja julisteita ja silleen. Kuka meistä, varmaan joku teistä, laittaisi niin kuin jonkun kossaan ja baben kuvan seinälleen. Niin. Mä itse asiassa menisin laittaa oman kuvani seinälle, koska mulla on 120-senttinen juliste itsestäni kossipuvussa, niin laitan sen seinälle, mutta ei puhuta siitä. Mutta tästä puolueellisuudesta ja ylipäätään CGL:stä mä haluan niinku sanoa sellaista, että tää on vähän tämmönen niinku ikuinen circle of life. Leijonia nostellaan ja silleen. Kun aina muutaman vuoden välein tulee nämä samat aiheet. Kun mä oon kossannut aika kauan, niin sit nää on niinku uudestaan ja uudestaan tulee. Et siinä on semmonen joku kummallinen 5 vuoden sykli, kun sit aina tulee joku uusi. Ja mä muistan, kun mua syytettiin joskus puolueellisuudesta tuomaroinnissa. Back in the day, viime vuosituhannella, ei kun 10. Niin mä niinku vaan mietin, että vitsi, vähän olisi siistiä, jos joku oikeasti lahjoisi mua. Jos mä olisin vessakopissa ja sitten joku työntäisi jonkun niinku kirjekuoren, missä on rahaa, sellaiselta altasella, että mä voitan sitten. Mä sanoin, joo, totta kai sä voitat. Mutta siis sitten mä rupesin miettimään, että se ei olisi välttämättä se raha niin hyvä. Mulle kannattaisi maksaa esim. Perunoissa. Mä olisin paljon niinku onnellisempi perunoista, koska mä rakastan perunoita. Sitten mä kuvittelin tämän tilanteen, kun joku jotain hitaan 2 kilon säkkiä. Eli siis jos nyt kuulitte, jos haluatte NCC:hen, niin ilmainen Ruotsin listeily sitten Irtsan postilaatikkoon. Niin Lapin puikulaa. Ja perunoit. Miten me saadaan lisää tuomareita tänne? Sanooko Lydia tähän? No niin, käydään näihin ulkomaalaisiin käsiksi. Niin. Et pistetään sinne viestiä. Tai sit Suomeen pitää tulla joku juttelukielto, että ei saa enää olla kenenkään kaveri. Tai sitten me voidaan palata tähän legendaarisen vanhaan, otetaan sponsorit tuomaroimaan. Joo. Ja sit me ei enää kuunnella sitä, että kun tuomareiden kaverit aina voittaa, kun sitten me päästään kuulemaan sitä, että no eihän noi oikeasti tiennyt noin tuomarit mistään mitään.
Mutta on sillä että kumman sä mieluummin haluat? Haluatko sä sen, että ne on silleen kaverit voitti? Vai haluatko sä, että ne on silleen, no ei ne tuomarit tiennyt mistään mitään? Niin sitä on sellainen, että sulla on 2 vaihtoehtoa. Mutta tää on niinku tätä ennen tehtiin, että oli sponsorit niinku lähinnä päätti. Mä voin kertoa eroon, mikä on sen välillä, että kossaajat tuomaroi ja sponsorit tuomaroi. Siinä on nimittäin semmoinen ajallinen ero, semmoinen reaktio. Kossaajat tuomaroi silleen, että ne itkee ja miettii, mitenkä tämä, en minä voi, ja tämä oli tässä tällä ja tämä oli tällä. Ja sitten sitä mietitään se 15 minuuttia ja ollaan ihan niin kuin paiseessa. Sponsori tulee ja sanoo, joo, se on toi sitten tolle, ja mä lähden tosta nyt tonne meidän myyntipöydälle. Niin, jos mietitte, että miksi Anime-lehdestä on sitten SM-kilpailusta negatiivissävyinen artikkeli, niin se selvisi nyt sitten, että se tulee täältä. Ups, nyt me pilattiin koko homma. Mutta olisiko tähän semmoista niinku kultaista keskitietä, jos ruvettaisiin kouluttaa tuomareita? Että semmoisia, jotka ei olisi niin kuin kaikkien kavereita, että niille jotkut niin kuin konkari, veteraanituomarit sieltä niin kuin nousisivat sieltä menneestä ja kertoisivat, millä perusteella niitä pitää arvioida. Ja sitten saataisiin oikeasti asiantuntijoita. Ei, mutta sittenhän pitäisi tehdä sillä lailla, että niille uusille tuomareille ei saa edes hankkia kavereita. Me pitää kasvaa. Koska sitten tulee se riski, että ne on koulutettu siihen työhön ja se on niiden työ ja sitten ne saakin joku kaveri kokossa ja menee kisaamaan ja sitten tulee se... No sitten ne pitää jäävätä. Tai sitten pitää noudattaa sitä meidän eka uutista, että kun eristäydytään, niin sitten niiden pitää noudattaa sitä, että uutinen on tosiaan eristäytyä. Meillä on oikeasti aika kortilla ja tämän takia me otamme illan viimeisen ja ratkaisevan äänestyksen. Aloitetaanko näistä vähemmän ratkaisevista äänistä? Iiris. Mä näytän tälle vihreätä. Joo. Jos niinku, nämä jutut on ne, mistä me naristaan, niin kyllä niinku, kossiskenellä menee aika hyvin. Justiinsa. Ja mitä sanoo Urho? Mä näytän tälle punaista valoa, koska minun mielestäni tämä tutkimus on liian yksiulotteinen ja liian yksiulotteinen. Mun perusteet on liian yksiulotteisia. Kyllä. Ja Lydia? Mä oon kans vähän, mä en nyt oikein tiedä mihin suuntaan mennä. Eikö mä siihen suuntaan, että mä en ole samaa mieltä näiden mielipideiden kanssa, vai eikö mä tykkää siitä, että anonyyminä jutellaan. Ehkä jos uskallettaisiin puhua avoimemmin, ettei olla siellä henkilö X:n takana piilossa. Punainen valo ehkä. Punainen valo tälle. Mitä sanoo Stiina? Mä oon ollut kans punaisen miehen puolelle heti siitä vaiheessa, kun mä alun perin luin tämän asian, koska se, että siellä on lauma anonyymejä ihmisiä, jotka ryhmäpaineen takia ulisevat asioista, eivätkä niin kuin edes keskustele asioista, vaan ulisevat asioista, niin tämä on asia, mihin oikeasti pitäisi sellainen syvä psykologinen tutkimus näiden ulisijoiden mieleen. Niin tämä on vähän niin kuin tällaisena punainen vaan. Kyllä, ja yleisö on hyvä. Vihreät valot, käsiä ylös. Sä oot tosi rohkea. Ja sitten loput punaiset valot, olkaa hyvä. No niin, se meni hienosti. Meillä on käynyt nyt niin, että jumbosijalle saapuu Iiris. Oi ei. Seuraavana Urho. Ja meillä ei ole nyt voittaja, vaan meillä on tasapeli. Stiina ja Lydia. Antakaa voittajille isot aplodit. Kiitos. Iiris, tiedätkö mitä, että se on tää ikä? Niin, me ollaan jo liian vanhoja tajuamaan näitä juttuja. Kiitos kaikille. Anteeksi nyt vaan, mä oon ollut kuitenkin melkein yhtä pitkään koniskenessä. Mä kuitenkin aloitin konittamisen 2005. Boom! Eli meitä voi nähdä lisää me tarvitaan niitä Hämeenlinnassa. Ja toivottavasti tykkäsitte ja tulette uudestaan katselemaan. Tämä oli Pukuvuoto ja mä oon Jyri Westervik ja kiitos teille. Kiitos Jyri!